on ollut siellä. Ja täytyy sanoa, että pikkasen jännitti, mutta hengissä tuli pois. Kyllä sulle eikä yhtään sen huonommin. Toivotaan näin. Mä pidän pelkoja. Mut hei, nyt katseet takaisin radalle. Joo. Siellä tulee lisää autoja parhaillaan. Eli siellä löytyy muun muassa Nissan GT-R, sieltä semmonen Juhani Salon omistama auto, ottaa siitä vähän noita hevosvoimia. 700 heppaa löytyy sieltä Nissan GT sisältä. Ei paha. Käviskö sellainen? Kävis mikä ettei. Pongappa se sieltä mulle joku nyt oikein helmi. Kato, tuolta on näitä Legends-autoja näyttää tulevan. Siellä on Porsche. Corvette menee siellä. Joo, eli täältä löytyy muun muassa Porschelta 911 mallia ja sieltä löytyy Turbo 996, Turbo S 997 ja Turbo S Carbonia myöskin. Siellä menee myös pari Viperia parhaillaan. Ja autojen perässä näyttää tulevan ATV, sitten tulee prätkää, ATV Supermotoja myös viivalla. Ja tuolla tulee vielä noita Corvetteja, sieltä muun muassa voidaan pongata tommonen Corvette Z06 tuolla oranssiharmaalla maalauksella. Siellä hevosvoimia muun muassa 650 löytyy tuolta konepellin alta. Ja kiihtyvyyskin on ihan näppärä 3,5 sekuntia. Aika mukavaa. Ja tähän kohtaan nyt sitten taas pistää vähän musiikkia, ei muuta kuin katseet radalle ja seuratkaa näitä upeita näyttäviä autoja ja moottoripyöriä.